anarchism. It's not a system of doctrines. It's just the tendency in human society that continually raises this question, seeks to discover structures of domination and to challenge them. Niin myötä kuin vastamäessä aikaan Kekkosen ja Halosen. Katalonias 36 tiemme erosi, mua johti vapaus, sua Stalinin. Sä uskot johtajiin, mä uskon ihmisiin, sulle Michelin, kokki mulle skvattivokki. Oi baby, etkö ymmärrä, anna kun mä vielä sylitän. Mä poltan Suomen lippua, kun sä olet linnan juhlissa. Sä soitat kytät, kun talo vallataan. Mä johtajan naaman kakku paiskataan. Koska baby, mä olen anarkisti. Sä ihantees myynyt demari. Vaadittiin yhdessä niitä 12 markkaa ja marssittiin Irakin sotaa vastaan. Mut kun piti tehtaat vallata, sä joit omistajien kanssa kahvia, maitokahvia. Jutta Urpilaista Hakaniemen torilla vappuna. Pikku porvarillista työläislarppia. Ylioppilaslakkias kupaja krapula. Tasko intoilet niistä armopaloista, joita putoo järjestelmän rattaista. Maailma muuttuu, kunhan pyöräillään ja muistetaan kaikki äänestää. Sä luotat ruusuun, apilaan ja ruiskukkaan, mutta usko pois, sun ääni menee hukkaan. Mäkin on tekopyhä, mut sä oot patriotti, eikä se oo mikään läppä, kun mä vaadin jatkuvaa tätumaa. Eikä enää koskaan kasvua, en ota kädestä sua, jos silloin pitää alistua. Koska baby, mä oon anarkisti, sä selkärangaton basuri. Vaadittiin yhdessä niitä 12 markkaa ja marssittiin Irakin sotaa vastaan. Mut kun piti tehtaan vallata, sä joit omistajien kanssa kahvia, maitokahvia. No sinne päin.